Tervetuloa Mututuntumalla ohjelman pariin. Ohjelmamme on Pikisaaren ensimmäisen ja toisen vuoden audiovisuaalisen alan opiskelijoiden projektiluonteinen asiaohjelma, jossa tänään on luvassa asiaa yhteishausta ja opiskelusta. Lisäksi kulttuurikriitikkomme tutustuu Finkinon opiskelija-alennuksiin. Ja nyt toivotamme tervetulleeksi Joni Rytkösen, joka opiskelee kansainvälistä liiketaloutta Osan Kaukovainion yksikössä. Tervetuloa. Terve. Kiitos. No niin, vielä kerran tervetuloa. Ja mä oon kuullut, että sä aikaisemmin oot opiskellut täällä Pikisaaressa, että miksi päädyit vaihtamaan alaa? Vaihoin sitten sinnekö tuntuu, että kiinnostaa enemmän se ja houkuttaa alkaa yrittämään. Ja tämmöinen muutenkin liikemaailma kiinnostaa, niin se tuntuu hyvältä vaiholta sitten. Joo. Miksi se liiketalous on sulle sopivampi ala? Itse asiassa mä aion alkaa yrittäjäksi ja se kulkee vähän niin kuin suvussa, niin ajattelin sitten, että se hyödyttää paljon ja tietää sieltä sitten. Ja oppii tietenkin vähän hoitamaan asioita siellä. Joo. Millaisia tehtäviä te suoritatte opinnoissa? Meillä on erilaista, meillä on nyt yrittäjätoimintaa ollut aika paljon. Meillä ollaan tehty itse asiassa parikin yritystä pitänyt ikään kuin perustaa koulun puolesta ja sitten saada mahdollisimman paljon voittoa tietenkin tehtyä siitä. Ja se on sitten ollut yksi iso tehtävä. Ja sitten oltiin vasta työelämään tapahtuma, mikä oli tuossa kaupunginteatterilla, niin oltiin siellä oppaana ja infoa hoidettiin. Okei. Oletteko te saanut paljon rahaa? No ei hirveästi. Kyllähän se ihan hyvin kuitenkin meni. Joo. Entä mitä sitten valmistumisen jälkeen? Yrittäjäksi. Tarvitteeko sun jatkokouluttautua tai? No siitä mä en ole ihan varma itse asiassa vielä, että tällä hetkellä ei kyllä jatko-opiskelu varmaan houkuta, mutta sittenhän se näkee. Joo. Ja seuraavaksi mennäänkin katsomaan, että minkälaista siellä Kaukovainiolla on. Kansainvälinen merkonomikoulutus eroaa tavallisesta liiketalouden eli merkonomikoulutuksesta muutamassa semmoisessa keskeisessä kohdassa. Ensimmäinen on se, että opetusta on kahdella kielellä, eli sekä suomeksi että englanniksi. Koska tämä on kansainvälinen, niin me pyritään tekemään siitä opiskeluympäristöstä monikulttuurinen. Ja se tapahtuu esimerkiksi niin, että meillä on opettajia, joilla on erilaisia kulttuuritaustoja. Sitten meillä on vaihto-opiskelijoita melko lailla säännöllisesti näissä ryhmissä. Näkökulma yritetään pitää sillä kansainvälisenä, että esimerkiksi sen sijaan, että otettaisiin uutisia vaan Kalevasta, vaikka niin kuin kaupan-alan uutisia, niin niitä haetaan englannin kielellä erilaisista uutislähteistä, ehkä aika lailla laajemmalla skaalalla, että ainakin niin kuin nyt Euroopan niin kuin toimintaympäristössä ja mahdollisesti sitten laajemminkin. Työmahdollisuudet on ihan hyvät ja kansainvälisen puolen merkonomit työllistyy yleensä aika samantyyppisiin töihin kuin myynti- ja asiakaspalvelutyön merkonomit. Ja varsinkin jos on valmis liikkumaan työn perässä esimerkiksi Etelä-Suomeen tai muihin Pohjoismaihin. Tämän kansainvälisen puolen semmoinen niin kuin erityisvahvuus on se, että se aika hyvin valmistaa niihin tradenomiopintoihin ja niiden pääsykokeisiin. Meiltä se tavallisin tie esimerkiksi niin vie Oulun seudun ammattikorkeakouluun. Siellä tradenomiopinnot sekä suomeksi että englannin kielellä. No, minkälaisia ajatuksia video herätti? Oli kyllä ihan hyvä video, että aika tottuen mukaan kyllä. Joo. Onko sulla vielä jotakin niin opintoihin liittyen, mitä haluaisit tässä kertoa? No eipä oikeastaan. Hyvää ollut opetus tuolla tähän mennessä. Okei. Kiitos Joni, kun pääsit haastateltavaksi ja kiitos. Hyvää jatkoa. Joo, kiitos sama. Kiitos. Seuraavaksi mennäänkin kurkkaamaan, missä kulttuurikriitikkomme Niko menee. Kulttuurikriitikko.
Morjens! Mä oon Niko Hakala ja tässä sarjassa me kokeillaan ja testaillaan erilaisia Oulun kulttuurimestoja, johon pääsee halvalla opiskelijabudjetilla tai ilmaiseksi. Tänään mennään Finkille kattoo leffa. Katsotaan mitä tapahtuu. Meille on studioon saapunut uusia vieraita. Tervetuloa Osa-alta Kontinkankaan tuleva yksikön johtaja Minna Lintulahti. Kiitos. Ja Myllytulli Pikisaari-yksikön koulutusjohtaja Anna Louekkari. Kiitos. Terve. Aloitetaan helpolla kysymyksellä. Minne teillä haetaan eniten? Aloitetaan Minnasta. No, meillä haetaan eniten tällä hetkellä lähihoitajatutkintoon ja siellä ensihoidon osaamisala on ollut kaikista vetovoimaisin. Ja toinen ehkä semmoinen suosittu on sitten lähihoitajatutkinnossa myös, mutta sitten ylioppilaspohjainen ryhmä. Joo. Osaatko Anna sanoa teidän yksiköstänne? No se on ihan helppo sanoa, että tämä audiovisuaalinen viestinnän ala on ollut monta vuotta meillä kaikkein suosituin. Eli tämä on viime keväänä ollut koko osaossa suosituin ala. Eli tänne on ollut hakijoita eniten koko osaossa. Suhteessa siis aloituspaikkamääriin. Joo. Miksi uskotte, että nuo alat vettää juuri nyt? No, nuoria kun haastattelee, niin siellä heidän perusteluissa näkyy se, että ensihoidossa sairaankuljetus kiinnostaa heitä ja sitten tämmöinen toiminta ja heillä on semmoinen ajatus, että siellä paljon tapahtuu ja saa olla valmiustilassa ja nämä on ehkä ne päällimmäiset ajatukset silloin, kun se opiskelija miettii sitä, että miksi hän hakeutuu ensihoitoon. Mutta toki sitten matkan varrella, kun opiskelut etenee, niin he näkevät, että siellä on paljon muutakin sitten kuin tätä työtä. Joo. Entä täällä sitten? No, mä luulen, että tässä on varmaan tämä trendi. Eli tämä on ollut monta vuotta jo semmoinen niin kuin nuorten suosiossa, että mä voisin samaa kysyä sinulta, että miksi, koska kyllä meillä sitten tuo vaatetusala on toinen erittäin suosittu ja sekin on selvästi semmoinen niin kuin muoti-ilmiö, että nämä tämmöiset, jotka niin kuin mediassakin näkyy, niin on nuorten suosiossa. Mutta mitäs itse tuumit, miksi hait? No jos miettii ihan, niin kyllä se, että kun täällä saa luoda ja olla tekniikan kanssa tekemisissä. Niin. Joo. Ja varmaan sitten sekin, että tätä audiovisuaalisen viestinnän alaa on vähennetty monista muista niin kuin Oulun läänin kouluista, että Pikisaaren yksikkö niin alkaa olla viimeisimpiä, joissa perusopetusta audiovisuaalisen viestinnän alalla annetaan, niin senkin takia meillä on hakijoita niin paljon. Miten hakijamäärät ja suuntautumiset ovat muuttuneet vuosien varrella? No, sosiaali- ja terveysalalle kyllä hakijoita riittää koko ajan. Ehkä jonkun verran lähihoitajatutkinnossa on sitä laskua ollut, johtuu siitä, että aloituspaikat on pysynyt koko ajan samana, mutta sitten taas ikäluokat on pienentynyt. Ja sitten ehkä toisena näkyy se, että vaihtoehtoja nuorille on nykyään todella paljon erilaisia, että se näkyy jonkun verran sitten niissä hakijamäärissä, mutta edelleen sosiaali- ja terveysalalle on hyviä hakijoita. Joo. Sä kysyit sitä, niin, että miten aikaisemmin on haettu. Joo, tämä on ollut nimenomaan tämä audiovisuaalisen viestinnän ala, se, joka meillä on niin kauan kuin tämä ala on ollut olemassa 90-luvun alusta lähtien, niin on ollut kaikkein suosituin. Ja sitten meillä on vaatetusala, joka on suosittu, ja myöskin restaurointiala, koruala. Puuala on ollut myöskin suosittu, mutta se on nyt muuttunut Kaukovainion yksikön alaisuuteen, että sitä ei meillä nyt ole yhteishaussa enää tänä keväänä. Joo. Entä miten teillä toteutuu aikuiskoulutus?
No meillä Kontikankaan yksikössä on paljon aikuiskoulutusta ja pystyy myös oppisopimuksena opiskelemaan. Että perustutkintoja on useita, lähihoitaja, lääkeala ja lisäksi on sitten paljon ammatti- ja erikoisammattitutkintoja. Että siellä on sellaisia ammattitutkintoja, joita on ollut useamman vuoden, jalkojenhoidon ammattitutkintaa esimerkiksi, mutta sitten uutena on aloitettu tämmöinen kipsausala ammattitutkinto. Ja tietysti se, että minkälaista osaamista kentällä tarvitaan, niin sellaisia tutkintoja yritetään sitten järjestää. Joo. Ja Pikisaaressa on nyt viime vuosina niin kuin kaikkiin aloitusryhmiin otettu myöskin näyttötutkintoperusteisia opiskelijoita. Eli meillä on niin kuin myöskin ensi syksystä lähtien audiovisuaalisella alalla näitä näyttötutkintoperusteisia samassa ryhmässä. Eli sitä ollaan lisätty joka vuosi. Ja meillä on myöskin näitä ammattitutkintoja valmistavia koulutuksia kaikilla ammattialoilla aina vuorovuosi, että tällä hetkellä meillä tuonne vaatetusalalla on menossa tämmöinen kuin kaavoittajakisällikoulutus ja ensi syksynä alkaa restaurointikisällikoulutus. Että ne on semmoisia vuoden pituisia nämä ammattitutkintoon valmistavat koulutukset ja vaihtuvuus on sitten tosiaan, että noin joka 3. vuosi kullekin alalle tulee joku aikuiskoulutus. Mutta perustutkintoa on myöskin, joka menee tässä rinnalla. Saman ryhmän seassa voi olla näyttöperusteisia ja peruskoulupohjaisia, niin kuin OPS-perusteisia. Joo. Entä kuinka paljon teille hakee lukion oppimäärän suorittaneita? No meillä ainakin sosiaali- ja terveysalalla niin lähihoitajakoulutuksessa on ylioppilaspohjaisten ryhmä ja hakijamäärät on isoja. Että suunnilleen ehkä semmoinen 7-8 opiskelijaa hakee yhtä paikkaa kohden, eli hakijoita on sille alalle kovasti. Joo. Ja Pikisaaressa meillähän on niin kuin 18 opiskelijan ryhmäkoko, niin siinä on 4-6 aloituspaikkaa ylioppilaspohjaisia aloituspaikkoja, mutta käytännössä meillä kyllä on enemmän niitä lukion käyneitä kuin mitä ne aloituspaikat on, koska erityisesti sitten tuolla esimerkiksi tekstiilialalla niin varmaan suurin osa opiskelijoista on näitä lukion käyneitä. Joo. Entä osaatteko sanoa, että miten Suomessa ja Euroopassa vallitseva huono taloustilanne vaikuttaa koulutuspäätöksiin? Niin kuin mitä opiskelija miettii itse tulevaisuudesta. Mä ehkä ajattelisin sille, että nuori ei välttämättä silloin, kun se hakeutuu siihen koulutukseen, niin aina ehkä ihan niin kauas kaikki aina mieti sitä, että mikä se tulevaisuus ehkä sitten 3 vuoden päästä on. Mutta toki se siitä kirkastuu sitten ajan myötä. Ja toisaalta sosiaali- ja terveysalalla on hyvin ollut aina työpaikkoja. Eli työllistyminen on hyvää ja opiskelijat työllistyy tosi hyvin valmistumisen jälkeen. Että se varmaan näkyy sitten noissa uutisissa hyvin ja opiskelijoiden tekemissä päätöksissä sitten, että he hakeutuu sosiaali- ja terveysalalle. Että töitä riittää valmistumisen jälkeen. Joo. Niin, tämä talouslama varmaan vaikuttaa myöskin sillä lailla, että kun ei ole töitä tarjolla, niin nuoret sitten kouluttautuu uudelleen ja hakeutuu koulutukseen, että niitä hakijoita riittää. Kulttuurialalla, niin kuin toisin kuin tuolla sosiaalialalla, niin meillä tuo työllistyminen ei ole parhaasta päästä, mutta kumminkin ollaan nyt satsattu täällä siihen, että ollaan tätä yrittäjyysopetusta tai nuori yrittäjyystoimintaa lisätty kaikille aloille sillä lailla, että pyritään niin kuin tarjoamaan mahdollisuuksia siihen, että meiltä valmistuneet voisivat sitten työllistää itse itsensä. Eli jos ei niitä valmiita työpaikkoja ole, niin voi sitten yrittäjänä toimien saada toimeentulon. Joo. Katsotaanpa sitten, mitä Myllytullin koulun 9-luokkalaiset ovat tuumanneet yhteishausta ja hakuperusteista.
Olen päättänyt Mihin Kastellin lukioon hain. Kyllä olen päättänyt Osykki. Joo, Osykki. Mä menen hakea Kastellin urheilulukioon. Audiovisuaaliseen viestintään, matkailualalle. No, sinne keskiarvo hipoo muun keskiarvoa ja se on just siinä vieressä ja kaverit kehuu sitä. Mä tykkään urheilusta ja sitten mulla on sille saattaa riittää se urheilutaso sinne, niin kannattaa siis kumminkin pyrkiä. No, siellä on kavereita mulla ja sitten mä oon kuullut, tai siis se on niinku luonnontiedepainotteinen koulu ja se on uusi koulu ja iso koulu, niin sitten se on mulle hyvä. Ja sitten siellä on sillä keskiarvoraja silleen suurin piirtein mulle hyvä, sopiva. Koska ala kiinnostaa. Koska ala kiinnostaa ja voi enemmän kieliä siinä toteuttaa ja tykkää kielistä ja voi tehdä kaikkea kivaa. No siellä on mulla tosi paljon kavereita ja sitten siellä on hyvät tarjonnat ja kun se on tommonen niinku taidepainotteinen. No mä veikkaan, että Kastellin lukio on aika suosittu, koska siellä on urheilulinjakin ja kaikki tämmöset, mutta jep. No siis, en mä tiedä kuinka suosittu, mutta ainakin siinä on tosi vähän paikkoja. No kyllä aika moni sinne haluaisi, mutta en mä tiedä onko se sitten suosittu. Entä uskoko pääsevässä sinne? Joo, pääsemään. No, kyllä mä uskon, että mä pääsen, mutta on mulla aina plan B. No pitää vähän tehdä vielä töitä, mutta kyllä mä varmaan, jos mä sitoudun siihen pyrkimiseen. No pitää mun keskiarvoa nostaa, mutta kyllä mä uskon, että mä pääsen sinne. No sitten paras suunnitelma nimenomaan se plan B, jos ei pääse. No se on sitten se Merikoski. Paanelan lukio. Osyk. Diakonia-opistolle vastaanotoksi. No, minkälaisia ajatuksia video herätti? No kyllähän nuorilla varmaan paljon mielessä pyörii tuossa vaiheessa, kun se hakuvaihe on edessä ja vaihtoehtoja on paljon, että mihin lähtee jatkamaan ja toisaalta varmaan paljon mietitään sitä, että mitä se kaverikin ajattelee ja mihin on hakeutumassa, mutta kyllä mä ainakin rohkaisen tekemään niitä omia valintoja, koska opiskellessa sitten tutustuu uusiin ihmisiin ja oppimisympäristöt on tosi hyviä ja osassa on saatu tosi hyvää palautetta opetuksesta ja niistä järjestelyistä, niin tekemään omia hyviä ratkaisuja. Joo. Aika paljon lukiosuuntautunutta porukkaa tuossa oli, ja tietenkin paljon se on siitä kiinni, että miten niin kuin eri oppilaitokset markkinoi sitä omia aloituspaikkojaan. Mutta kyllähän nykyään niin kuin nuorista niin yli puolet suuntautuu muualle kuin lukioon. Tai aikaisemmin se on ollut toisinpäin, että lukio on vetänyt enemmän näitä yläasteikäisiä, mutta se on kääntynyt muutama vuosi sitten niin päin, että ammatillinen koulutus on se, joka vetää paremmin. Mutta toivottavasti pääsevät kumminkin opiskelemaan sinne, minne haluavat. Että tuo on ihan hyvä, että olette käynyt kuvaamassa siellä ja haastattelemassa. Joo. Oikein iso kiitos, kun pääsitte tänne vieraaksi. Kiitoksia. Kiitos. Ja nyt menemme mututuntumalla uutisiin. Mututuntumalla uutiset. Tämä on Mututuntumalla uutiset ja tänään aiheemme käsittelevät koulutusta Suomessa. Ensimmäinen aiheemme kertookin nyt ammattikorkeakoulujen valintaperusteista. On tietenkin Oulun yliopisto ja sitten ammattikorkeakoulussa on Oulun seudun ammattikorkeakoulu sekä Diakonia ammattikorkeakoulu. Taustakoulutuksen mukaan lasketaan sitten erikseen pistemäärät, mutta että ammatillisen tutkinnon suorittanut saa hakea ihan yliopistoon sekä ammattikorkeakouluun, mutta menee yleensä pääsykokeen kautta. Eli täytyy käydä pääsykoe, jossa sitten hyväksytysti suoritetut kokeet auttaa siihen, että pääsee sisään. Mutta sitten tietenkin voi tulla ammatilliseen perustutkintoon, eli tämmöisen toisen asteen tutkintoon. Kaksoistutkinnolla saa tietenkin lisää niitä valmiuksia, mutta ammatillinen perustutkinto jo oikeuttaa yliopistoon sekä ammattikorkeakouluun ja sen pääsykokeen kautta sitten pääsee sisälle.
No korkeakouluihin on just tulossa pian haku, eli 16.3. maaliskuussa ja 6.4. asti huhtikuulle kestää tämän vuoden yhteishaku korkeakouluihin. Miten yliopistossa tai ammattikorkeakoulussa hoidetaan armeijassa käyvien koulutus? No sekä siviilipalvelus että armeija, niin nehän on oikeuttavat opintopaikan siirtoon. Eli jos saa paikan korkeakoulusta, niin voi heti saman tien pyytää opintopaikan siirtoa vuodeksi kerrallaan. Ja siinä ei ole mitään estettä, se on ihan pätevä syy, että voi siirtää opintoja. Myös kesken opintojen voi lähteä käymään armeijassa ja siirtää opintoja taas vuodella. Tänä vuonna tulee käyttöön uusi laki tasa-arvon edistämisestä peruskoulutuksessa. Mitä tämä käytännössä tarkoittaa? Siihen haemme vastauksia nyt. Maailmalla on pitkän aikaa ollut puheenaiheena ihmisten sukupuolinen ja seksuaalinen tasa-arvo, joten kysyimme sivistys- ja kulttuuripalveluissa kehittäjäopettajana toimivalta Eija Ruohomäeltä pari kysymystä asiaan liittyen. Mä olen Eija Ruohomäki ja toimin kehittäjäopettajana Oulun sivistys- ja kulttuuripalveluissa. Meillä on tällä hetkellä menossa iso muutos sekä perusaste- että lukion koululla, koska meidän opetussuunnitelmat muuttuu. 1.8. tänä vuonna astuu voimaan uudet opetussuunnitelmat. Jotta tämmöinen suunnitelma saataisiin koululle oikeasti vaikuttaa sillä, että se on kiinnostava asia, niin me on kytketty se tähän opetussuunnitelmatyöhön. Meillä on tähän täydennyskoulutusta menossa tällä hetkellä yhdenvertaisuuteen liittyen. Ja sitten toinen asia, ja jatkuu vielä tuosta erityisesti tuohon tasa-arvonäkökulmaan liittyen. Ja sitten lisäksi me ohjeistetaan kouluja siinä, että miten he tekevät suunnitelman. Perusopetuksessa tasa-arvo- ja yhdenvertaisuustyötä toteutetaan tälläkin hetkellä. Ja meillä on tosiaan siihen olemassa tukipalvelukin niin, että ei yksittäistä opettajaa jätetä tavallaan sen asian kanssa yksin, vaan meillä on koulutusta ja materiaalia nimenomaan tämän maailmankoulun kautta. Se lakimuutos on saanut Oulussa semmoisen muodon, että meillä on kaupungin yhdenvertaisuus- ja toiminnallisen tasa-arvon suunnitelmat. Ja aina kun kaupungilla tulee joku suunnitelma, niin esimiesten vastuulla on kertoa niistä suunnitelmista. Kouluyhteisössä tosiaan niin oppilaiden ja rehtoreiden ja opetushenkilöstön lisäksi niin on hirveän tärkeää se, että vanhempia huomioidaan myös kaikessa työssä, mitä siellä tehdään, ja heidän mielipiteitä kuunnellaan ja niin edelleen. Seuraava askel on tämmöinen hyvin konkreettinen askel, eli meillä alkaa pyöriä tämmöinen toinen täydennyskoulutusrupeama, joka perustuu nimenomaan tuohon Opetushallituksen julkaisemaan ohjeistukseen. Ja se onkin sitten semmoinen ihan tosi konkreettinen juttu, johon me toivotaan saavamme niiden koulujen edustajat, jotka ei vielä ole ohjatusti ollut tässä aiemmassa täydennyskoulutuksessa tekemässä sitä heidän suunnitelmaa. Eli aivan näin konkreettinen askel on tiedossa tuonne maaliskuulle. Verkko-opiskelu ja tietotekniikan käyttö opiskelussa on jatkuvasti lisääntynyt. Nyt kuulemme tästä lisää. Verkko-opinnot ja virtuaalisuus näkyvät nykypäivänä monen oppilaan ja opiskelijan päivittäisessä opiskelussa. Virtuaalisuuden hyödyntäminen opinnoissa mahdollistaa paljon uusia toimintatapoja, mutta myös paljon samoja asioita kuin reaalimaailmassa tapahtuva koulunkäynti. Virtuaalisissa maailmoissa meillä kaikista hienoin on se mahdollisuus, että me päästään opiskelemaan semmoisiin paikkoihin, joihin me ei muuten helposti päästäisi. Voi olla, että halutaan matkustaa vaikka toiselle puolelle maailmaa, katsomaan vaikkapa taidemuseon kokoelmia, tai sitten me voidaan harjoitella vaikkapa semmoisia työtehtäviä ja juttuja, jotka on niin vaarallisia tai kalliita toteuttaa täällä oppilaitosympäristössä, että se ei ole ihan joka päivä mahdollista. Verkko-opinnoissa ja virtuaalisuudessa on paljon hyvää, mutta myös epäkohtia ja ongelmia löytyy. Virtuaalisessa opettamisessa yksi suuri haaste on meille laitteet, että välttämättä ihan kaikilla ei ole laadukkaita tietokoneita, jotka hyvin pystyisivät toimimaan siellä graafisessa virtuaaliympäristössä. Sitten taas saattaa olla ne haasteet jollekin vähän varttuneemmalle ihan siinä tietokoneen käytössä tai sen pelimekaniikan ymmärtämisessä. Ehkä sitten myöskin se, että joissain tilanteissa on tietysti kiva myös tavata ihan kasvotusten, että mä en ehkä näkisi, onko se huono puoli, vaan tilanteen mukaan me tarvitaan varmasti vielä molempia. Teknologian kehittyessä myös virtuaaliopetus kehittyy vielä laadukkaampaan suuntaan. Kulttuurikriitikko. Morjens. Mitäpä saisi olla? Tulin leffaa kattelin. Minkäslainen leffa? Tuo Creed oli tossa. Creedia? Joo. Mihinkä aikaa haluat siitä? Olisi 6 ja 9 näytöksestä. Vaikka 6.
Kuuennäytös passaa. Passaa hyvin. Selvä. Olisiko sulla opiskelijakorttia? On, löytyy. Selvä. Sillä saa nimittäin näin arkisin ennen kello 17 saat 30 pinnaa alennusta sillä ja sitten kello 5 jälkeen saa 20 pinnaa, mutta viikonloppuisin se ei ole valitettavasti voimassa. Että No se on hyvä. Laitetaanpa sulle hyvät alennukset, että jää vähän karkkirahaa sitten kanssa. Hyvä homma. Selvä. Saisiko olla muuta? Ei kiitos. Pelkällä leffalipulla mennään. Joo. Selvä. Noin, olepa hyvä. Se löytyy salista 3 ja 3. kerroksesta. Kiitos. Kiitos. Olemme nyt saaneet seuraaksemme kulttuurikriitikkomme Nikon. Miten se reissu, Niko, meni niin kuin omasta mielestä? No, siinähän se meni, että ihan hyvin meni, sai hyvät alennukset opiskelijakortilla ja kävin katsoa Creedin tosiaan ja oli hyvä leffa. Miten saiko hyvää opiskelija-alennuksen siitä lipusta? No kyllähän sitä tietenkin sen verran saa, että muutaman kerran käy, niin säästää se leffalipun hinnan käy vielä enemmän, niin säästää parikin. Hyvät karkkirahat sitä jää, niin kuin tuo myyjä sanoi. Käykö sä yleensä paljon leffassa? No en silleen niin hirveän useasti, mutta sitten tulee käytyä kuitenkin, että ihan kuukausittain varmaan. Jäikö mitään erityistä mieleen tuosta reissusta? No, en mitään muuta erityisesti, että tämä tosi hyvä leffa, että täytti odotukset hirveän hyvin vaikka. Ei ollut mitään hirveitä odotuksia, mutta silti niin meinaan kuitenkin sitä, että oli tosi hyvä leffa. En osaa paremmin oikein kuvailla. Joo, kiitos. Ihan 5/5. Yes. Kiitos kaikille vierailijoille ja ohjelman katsojille. Me nähdään ensi kuussa ja silloin aiheena on luovuus sen kaikissa muodoissa. Ja ei siinä. Heippa! Morjens. Nyt pääsee